Olet jo iso poika. Now to strike. Taaposta oli hauskaa vierailla Lenitan kotona. Lenitalla oli iso arkku täynnä hassuja vaatteita. Katso minua! Olen filmitähti! I'm retarded? Mitä ääni tuo on? Ai, se on vaan Fili. Mitä hän tekee? Tule, näytän sinulle! Hän pitää aika kovaa meteliä! Minä en kuulu tänne! Jumalauta! Hei Kaapo! Mitä pidät rummuistani? Shut your fucking mouth! Opettelen soittamaan, jotta pääsisin rockibändiin. You serious? Itse. Paitsi että äiti leikkasi kuoret pois, mutta minun pyynnöstäni. Tässä Vili, olin varovainen enkä läikyttänyt yhtään. Ette ole ennen tuoneet minulle välipalaa. Mutta ennen me olimmekin vain pikkulapsia. Joo, nyt olemme aikuisia. Anteeksi, ette ole vielä tarpeeksi vanhoja. Kiitos silti. Kaapo mietti, kuinka he voisivat todistaa Vilille olevansa tarpeeksi vanhoja soittamaan rumpuja. Sitten Kaapo sai loistavan aatteen. Sisään! Heippa hei! Hauska tutustua! Nuo ovat hyvin hienot rummut. Saanko kokeilla niitä? Olenhan aikuinen katsos. You serious? Kokeilkaa sitten. Joo! Tätä rumpua kutsutaan virveliksi. Nämä ovat... Sinä saatana! Tää symbaali. Soita sinä ensin, koska keksit tämän leikin. Kiitos, Lenita! Siellä alhaalla on pedaali. Paina sitä jalallasi. Selvä! Vau! Wow! Tuon nimi on bassorumpu. Kaapo piti siitä, että rummut kuulostivat erilaisilta, mutta symbaalin äänestä hän piti eniten. Still checking in the place, still go. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas and shiver. Thinking about South Lake, dust on the river. Move back, nigga, move back, nigga. Fake Jordan, that's wack ass bitch, nigga. I come back with 11 damn shots. Heippa hei! Voinko auttaa? Kas hei! Anteeksi herra. Minä etsin pikkupoikaa nimeltä Kaapo. Oletteko nähnyt häntä? Äiti! Se olen minä! Olen aikuinen! Kaapo! Ei, en usko tätä. Katso! Se olet sinä! No, jos olet aikuinen, haluat tuskin lähteä puistoon keinumaan. Olin suunnitellut, että lähtisimme sinne. En ole oikeasti aikuinen, näyttelin vain. They ask you how you are, you just have to say that you're fine, when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Nähdään taas, Lenita. Hei!